Terve. Nyt se on tämä videoaihe on Valostore. Ja niin kuin mä oon joissakin videoissa kertonut, että Valostore sponsoroi mun valoja, sun valoprojektia, lisävaloprojektia, niin kuin se on tehnyt. Ja ollut mukana siinä yhteistyössä, on ollut siis Valostoren kanssa. Ja silloin mä kävin tuossa, olisiko pari kuukautta sitten, mä kävin Valostoren ihan liikkeessä ja niin siellä sanottiin, että kysyttiin, että paljon saa tarvii mitäkin valoja, sitten mä sanoin ja niin nyt ne tuli tänään just vähän aikaisesti hain tuosta Joustin R-kioskista matkuun paketti. Nyt katsotaan mitä tätä paketista löytyy. Avaan sen. Noin. Katsotaan mitä täältä löytyy, paljastuu. No ainakin ensimmäisen on tämmönen Pureluxin Stropo Ultra Slim 4 LED. Nyt on kaikki vain näitä. Vaikka tuohon. Tässä päätekuitti. Joo, se löytyy. Tässä on vissiin ne kaikki ne, mitä mä oon halusin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16 ja 18. Se on 18 valua. On samanlaisia kuin ne, mikä mulla oli. Katsotaanpas. Joo, täysin samoin. No niin, näistä voisi. Näistä sitten voisi ruveta vähän rakentella jotain tai suunnittelemaan jotain kivaa. Se nähdään sitten myöhemmin. Mutta tämä oli tämmönen video. Seuraava taas. On jo suunnitteilla. Tai ei muuta kuin moi moi!